Radio Lievestuore. Podcast. Tänään on haastattelussa Janne Porkka, 09010 jalkapallojoukkueen valmentaja. Ja mulla olisi tässä kysymyksiä. Milloin aloitit valmentamisen? Joo, mitenkäs se on nyt sitten? Valmentamisen aloitin tämän porukan kanssa, niin se oli kesällä 2015, kun jalkapallokoulu piettiin tuossa Laurinkylän kaukalolla siinä alkukesästä, ja sitten siitä porukasta muodostui semmoinen harjoitteleva joukkue, missä loppukesä sitten reenailtiin pari kertaa viikossa, ja minä ja Torniasen Jakke siinä oltiin alkuun sitten kahdestaan, ja taisit olla sinäkin, Arttu, siinä alusta pitäen kyseessä joukkueessa. Muistan vielä sen. Ja sitten olisi toinen kysymys, miten valmentajaksi pääsee? Oho, olipas hieno kysymys. Tämmöistä minä en ollut oottanutkaan. No, valmentajaksihan pääsee kyllä varmasti joukkueisiin mukaan kyllä, kun kuka on innokas semmoiseen touhuun lähtemään, että sitten joka joukkueessa niin kyllä järjestää niin useampi henkilö siinä on hyvä, että on sitten mukana. Nyt tässä meidän joukkueessa, missä pelataan sitten 2 ikäluokkaa sillä samalla porukalla, niin meitä on yhteensä 4 valmentajaa. Ja se on tosi hyvä määrä, että sillä pärjätään jo oikein kivasti tilanteessa kuin tilanteessa. Mutta sitten niin, että miten pääsee mukaan, niin jos on mielenkiintoa, niin kannattaa tulla varmasti huikkailemaan tuonne kentän laidalle ja kertomaan, että haluaisi mukaan valmentamaan. Joo. Sitten olisi kolmas kysymys. Miksi aloitit valmentamisen? Mä oon ollut jalkapallosta innostunut ihan pikkupojasta lähtien, ja mä oon pelannut itse koko ikäni joko joukkueessa tai sitten nyt sitten välillä en ole ollut joukkueessa, mutta silti on säännöllisesti käynyt jollain porukalla pelaamassa, ja että se on ihan ehdottomasti mulle tosi mukavaa touhua, että olla mukana valmentamassa, mutta nyt tietysti se sysäys tähän porukkaan valmentamaan lähtemiseen on ollut siinä, kun on sitten ollut tuo oma poika siinä mukana siinä innokkaana siellä futiskoulussa ja halusi pelata jalkapalloa, niin sitä kautta siihen sitten päätyi. Joo. No sitten olisi, millaista valmentaminen on? Millaista valmentaminen on? No siihen voi vastata sillä tavalla varmaan, että ensinnäkin se on tosi mukavaa, innostavaa ja antoisaa noissa tapahtumissa, ja nähdä pelureiden innostuminen ja innostus tuohon lajia kohtaan. Millaista se itse valmentaminen on, niin se on tietysti niiden asioiden opettamista ja ohjaamista, että miten pelataan, miten ollaan joukkueena tiimiksi kehittyminen on yksi osa sitä, ja siihen liittyy muutakin kuin jalkapallotaidot. Että se on jalkapallotaitoja, ja sitten se on siinä porukassa yhdessä tekemisen taitoja, ja se on hauskan pitämistä ja sen mahdollistamista, niin semmoista mun mielestä valmentaminen. Jees. Sitten olisi, mikä on valmentamisessa parasta? Valmentamisessa on ehdottomasti parasta nähdä meidän pelaajien, teidän poikien innostus sitä lajia kohtaan ja halu oppia uutta. Ja se, että pääsee siinä auttamaan ja pääsee näkemään sen, että miten pelaajat kehittyy ja pelaajilla on hauskaa, niin se on varmasti se paras lopputulos, mikä valmentamisessa on. Joo. Mikä on vaikeinta valmentamisessa? Vaikeinta varmasti on sitten semmoisia yksittäisiä tilanteita tai yksittäisiä osa-alueita, mitä yrittää jotenkin sanottaa ja opettaa, että
millä tavalla sen asian saa viestittyä oikein. Voi olla mulla itellä päässä hyvin selkeänä se asia, että mitä nyt pitäisi jossain asiassa, jossain kohtaa, jossain pelitilanteessa pitäisi pystyä tekemään, mutta se, että mitenkä sen osaa aina sitten viestiä oikein, että sitä voisi lähteä sitten taas pelaajat oppimaan, kun sitä ei välttämättä ole sillä tavalla pelaajat vielä ehtinyt semmoista tilannetta ajatella, niin välillä on ehkä siinä on semmoisia haastavia tilanteita, se tulee ensimmäisenä mieleen. Yes. Mikä on parasta valmennettavassasi joukkueessasi? Tässä meidän 0910 joukkueessa parasta on semmoinen yhdessä tekemisen ilo ja se, että ollaan päästy joukkueena touhuamaan paljon asioita. Meillä on paljon tapahtumia jalkapallon parissa, mutta sitä on kuitenkin jonkun verran ollut tämmöistä muutakin yhdessäoloa ja sitten pieniä turnausreissuja ja se, että sitä on se hauskanpito siinä kentällä, mutta sitten myöskin kentän ulkopuolella, niin kyllä se on semmoinen, mikä mun mielestä tuossa on parasta. Ja joukkueena pelaaminen, se näkyy sitten se, että kun ollaan tehty asioita yhdessä, niin sitten, että kaikki haluaa tehdä joukkueena, myöskin kentällä sitten, että me pelataan joukkueena. Kuinka treenit sujui kesällä? No treenithän sujuu kesällä erittäin hyvin. Meillä oli tosi hienosti oli kaikki jätkät osallistua, että meillä oli iso joukko nyt, kun on kahden ikäluokan pelaajia samassa porukassa ja just tälle kaudelle niin nämä joukkueet yhdistettiin, niin siitäkin näkökulmasta niin meillä oli hyvä osallistujamäärä oli tapahtumissa ja opittiin tosi paljon jalkapalloa kesän aikana. Opittiin pelaamaan taas tosi paljon paremmin jalkapalloa viime kesän aikana. Ja sitten olisi tavoitteesi valmentajana. No nythän sä pahaan pistit. Tämähän on ihan tämmöistä urheiluruutukysymystä. Se on oikeastaan, en mä sitä ole miettinyt ehkä aiemmin, mutta kyllä mulla koko ajan semmoinen kirkas ajatus on ollut, että mä on halunnut innostaa näitä meidän joukkueen pelaajia jalkapallossa. Että se innostus, joko se on syttynyt, joku on mukaan tullut toimintaan, mutta ehkä että se kasvaisi ja olisi innostusta olla siinä jalkapallotoiminnassa mukana myöskin myöhemmin, jatkuvasti ja myöskin myöhemmin, ei pelkästään nyt tänä kautena tai ensi kautena, vaan se olisi semmoinen innostus, mikä syttyisi, että oikeasti siitä löytäisi semmoisen lajiin, minkä parissa viihtyy sitten vaikka vielä aikuisenakin. Siihen liittyy kaikki tämmöinen halu lähteä pallo kesyttämään ja että sen kanssa pääsee sinuiksi, niin se on semmoinen, mikä mulla itsellä on ollut hyvin pienestä pitää, että mä oon ollut pikkupoikana ja mulla on pallo ollut joka paikassa mukana. Kouluun, niin mulla on ollut pallo mukana ja mä oon kuljettanut sitä kainalossa ja siitä on se on ollut missä vaan. Eli saada siihen innostumaan tohon lajiin ja saada, että se säilyisi se innostus myöskin myöhemmin. Ja se innostus näkyy sitten, että ollaan paljon tapahtumissa ja halutaan pelata ja halutaan olla reenissä. Että semmoinen halu siihen joukkueessa mukana olemiseen, niin mitä tulevaisuuden tavoitteita on, niin enpä mä osaa niitä sanoa. Mä haluan mennä nyt tämän joukkueen kanssa, niin mennään koko ajan eteenpäin ja pelataan tulevinakin kesinä, niin sieltä ne löytyy ne tavoitteet kyllä sitten niille kesille. Ja nyt on sitten viimeinen kysymys. Tavoitteesi valmennettavan joukkueen kanssa? No sehän oli vähän niin kuin mitä mä siihen jo aasinsillan tuossa edellisessä kysymyksessä. Eli tämän joukkueen kanssa tavoitteena nyt on sitten toi ensi kausi ja siellä sitten tavoitellaan taas, että päästään pelaamaan 2 eri ikäluokkaa, eli me päästäisiin pelaamaan sekä 2010 syntyneissä sarjaa ja sitten myöskin 2009 syntyneiden sarjaa, joka
joka mahdollistaa sen, että tulee paljon pelejä. Ja ensi kaudella sitten meillä on suunnitelmissa myös tämmönen meidän joukkue historian niin isoin turnaus, mihin me lähettäisiin. Ja siinä on jo kovasti tavoitteet, että me päästään se meidän suunniteltu turnaus sitten toteuttamaan ja siihen reissuun, että mä uskon, että se on sitten meille kyllä ikimuistoinen kausi tulee olemaan, kun tässä päästään ensin harjoittelemaan kohti ensi kautta ja sitten toivottavasti tuo koronatilanne antaa sillä tavalla myöden, että ei sitten kovasti peruunnu erinäiset tapahtumat, vaan päästäisiin kanssa pelaamaan. Mutta kyllä tässä mennään kesää kerrallaan, että se on se meidän tavoite tässä joukkueen kanssa, että kohti seuraavaa kautta. Ja se olisi sitten siinä, että siinä oli kaikki kysymykset tällä kertaa. No kiitos. Radio Lievestuore.